divino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con sus pálidos reflejos hondas horas de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La vieja calle donde el eco dijo tuya es tu vida, tuyo es tu querer. Bajo el burlón, mirar las aldeas, que tu adivinaría se volver. Con la pared de Margarita, la tierra de mi viejo, la tierra de mi viejo. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada, errar en la sombra te busca y te nombra. Vivir con el alma aferrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez. Жизнь великого русского писателя Максима Горького была очень тяжела. Петр Ильич Чайковский бросился в реку. Я молодой был еще, однако жив остался. Но прежде уже не стал. Понимал во что, дурак. А Толстой, он был граф, и все равно его не поняли. А Антон Павлович Чехов, отец родной, как только все понял, сразу понял. А вот еще Пушкин, проказник был, как только родился, так и сразу на тот свет. А тот же Гоголь, его до сих пор заслоняет все. Солнце не видно. Еле видит окно своей любимой. Ну давай, любимая, а что, водочка еще есть? Водочка есть, пожалуйста. Да, и есть, и нет. Кто же ее знает? Nimi oli? Koistinen. Joku tähänkin asti. Se on ollut täällä 3 vuotta. Anta sit olla. Oppipa. Terve. Lähdetään kaljalle. Terve. Hei.
Terve. Kaks nakki. Satana, mä en sillä kauan vanhene. Perusta omaa firmaa ja ajan ne markkinoilta. Uskotko? Uskon minä. Olitko taas juomassa? Vartiointi Koskinen. Uusimmat laitteet, mitä rahalla saa. Miltä kuulostaa? Sinähän olet Koistinen. Ei firmaa kannata nykyään panna omiin nimiin. Joutuu ihan tyhjän päälle, jos tulee konkurssi. Mä juttelin pari jätkän kanssa. Niillä on ollut monta, ja ne tietää. Työkaverit lähtee varmaan mukaan, jos mä pyydän. Ainakin jotkut. Aurinkoisella ilmalla skorpioni viihtyy mielipaikoissaan, kivikkoisilla rinteillä tai tiilimurien kohdassa. Mutta jos on sateista ja kylmää, skorpioni voi marssia huoneisiin sisälle. Skorpionin häntä, tai oikeastaan takaruumis, on kuin hellinauha. Ylimmän nivelrenkaan päässä on myrkkykoukku. Skorpionin kädet ovat oikeastaan osa sen suuta, vähän kuin ravunsakset. Niitä skorpioni käyttää taistellessaan ja tutkiessaan sille outoja esineitä. Ranskalainen hyönteistieteilijä J.H. Fabre. Osakeyhtiö on 6 kuukauden kuluessa perustamiskirjan allekirjoittamisesta ilmoitettava rekisteröitäväksi, niin kuin sitä erikseen säädetään. Osakepääoman rekisteröidään merkittyjen ja merkitsijöille annettujen osakkeiden yhteenlaskettu nimellisarvo vähennettynä 12 pykälän mukaan mitätöiden osakkeiden yhteenlasketulla nimellisarvolla. Kiitos. Kaksi euroa. Onko tässä tilaa? Taidat olla vartiomies. Arvasitko vaatteista? Aika kylmät illat, vaikka on kevät. Niin on. Miksi sä tähän tulit istumaan? Kuinka niin? Vaikka muualla on tilaa. Näytit kaipaavaa seuraa. Minäkö? Niin, se näkyy päälle. Näkyy vai? Se johtuu tästä ammatista. Ihmiset ei tule usein puhumaan. Niin te kyllä vaikutatte aika karskeilta. Se on pintaa. Ihmisiä mekin ollaan. Mitäs nyt sitten? Mennäänkö naimisiin? Voidaan mennäkin, mutta täytyisi ensin tutustua. Miten se käy?
Yleensä mies pyytää ulos, vaikka elokuviin. Sinua on varmaan usein pyydetty. Joskus. Mennäänkö leffaan? Milloin? Heti huomenna. Tänään on vielä töitä. Kyllä se käy. Se on sun tuo koira. Ei, se on yksi äijä. No, aika isoja. Kenen tuo koira? Viski. Teidänkö koira tuolla on? On. Haluatko ostaa? Se on ollut siellä viikonpäivä. Ilman vettä. Niin on. Tänään tulen ulos juttelemaan. On hiljaisen. Onko sinulla varaa tähän kaikkeen? Miten niin? Taidan tulla kalliiksi. On minulla rahaa, jos sitä luulet. En minä aio vartijaksi jäädä. Se on vaan välivaihe. Loukkaannuit. Anna anteeksi. Voidaan mennä diskoon tämän jälkeen.
Voisin opettaa. Mitä? Tanssimaan. Se on ihan helppoa. Osaan mä rokata. Ei vaan huvittaa. Sen kyllä huomaa, että sulla on rokki veressä. Näet vielä. Tavataanko vielä? Haluaisitko? Soita minulle. Myöhään liikkeellä. Niin aina. Anna sitruunna suuda. Kävin leffossa Kimmon kaverin kanssa. Vai niin? Millainen se oli? Ihan hyvä pätkä. Vauhtia riitti. No, sehän on hyvä. Täytyy sulkea. Sun täytyy mennä. Kaikki kunnossa. Milloin tapaatte? Milloin vain. Hyvä. Mitä sinä siitä haluat? Se on ihan surkimus. Älä sinä sitä mieti. Miksi minä teen tällaista? Koska muuten joutuisit töihin. Soitan venäläisille ja sovi tapaamisesta. Kerro, että on tulossa avoimien ovien päivä. Seuraava. Sanokaa, Koistinen. Oletteko te jonkinlainen koomikko? Miten niin? Oletteko te tullut tänne piristämään meidän arkeamme? Mitä nämä paperit ovat? Ammattikoulun päästötodistus. Silläkö te luulette saavanne 200 000 lainaa? Ilman kiinteitä vakuuksia. Ilman takaajia. Minä takaan itse. Kunhan firma pääsee alkuun. Teidän kaltaisenne keppikerjäläisen takauksella meillä ei ole mitään arvoa. Mutta minulla on tili täällä. Minä en vie anomustanne edes eteenpäin. Se on hylätty. Tuhlatte vain aikaani ja omanne.
Minkä tien? Pääsitte sivuovesta. Terve. Tuli ikävä. Ota minut mukaan. Kierrokselle voi. Niin. Voin katsella näyteikkunoita. En voi. Se on kielletty. Saa potkut. Sano, että olet pidättänyt minut. Tää on hieno systeemi. Hälytys tulee, jos ovea vaan napattamatta ensin koodia. Mutta myöskin, jos koodi ei tule ajallaan. Tietokone arvaa, että jätkä istuu kaljalla. Tai jossain. Sinä et voi tulla pidemmään. Siellä on kamerat, jotka nauhoittaa. En halua sekaantua mihinkään. Enkä tietää mistään. Mitä sinä tiedäkään? Vähäinen osuutesi on melkein valmis. Sitten voit unohtaa kaiken. Jonain päivänä sinä jäät kiinni. Alalla on riskinsä. Mutta tämä on pikkujuttu, minkä teen ystävän palveluksena. Ja minä joudun seurustelemaan sen nysverön kanssa. Et enää kauaa. Voit itse asiassa alkaa jo jäähdytellä. Saitko numerot? Lähdetäänkö viikonlopuksi jonnekin? Pariisiin tai Roomaan? Minä haluat? Päätä sinä. Kaikki kaupungit ovat samanlaisia. Tule tänne.
Ota, ne on tuoreita. Paisti on uunissa. Mukava asunto. Tää on vaan tilapäinen. Koistinen. Haluat lopettaa? Äitini on sairastunut. Minun täytyy matkustaa. Milloin? Nyt heti. Soitan sinulle. Sulin kioskin ja vien sinut kotiin. Koistinen viime aikoina naisissa käynyt. Irti. Meidän täytyy puhua. Mistä? Ei täällä. Mennään johonkin. Onko sinulla auto? Koistinen kuittaa.
Ole hyvä, että. Täällä on liikaa väkeä. Mennään autoon puhumaan. Minkäs takia noi on pimeällä? Kultasepän liike. Ei ne oo pimeänä. Ne on tuurittu. Kenen kanssa reitillä ne on? Koisti sen. Se kuittas, mutta ei tuonut avainnoja. Minä menen sinne. Hälytä pari muuta paikalle. Te ette siis muista, miksi olitte huoltoasemalla toisella puolella kaupunkia kesken työvuoron? Kävin tankkaamassa. Myyjän mukaan ette ostanut bensiiniä. Mutta teillä oli aluksi seuraa. Olin yksin. Entä avaimet? En tiedä. Nukahdin. Olin juonut. Verestänne ei löytynyt alkoholia. Olin väsynyt. Ketä te suojelette? Liikkeeseen mentiin teidän kohdillanne ja avaimillanne. En tiedä mistään ryöstöstä. Teidät siitä kuitenkin tuomitaan. Ja yksin teidät, ellei te suostu yhteistyöhön. Olin yksin. Nukahdin. Kadotin avaimet. Nimetkää rikostoverinne. Ovat jättäneet teidät yksin vastaamaan. Teitä käytetty hyväksi. En tunne ketään. Viekää se koppiin.
Teidät vapautetaan toistaiseksi näytön puutteessa. Älkää turhaan riemastuko. Teidät saadaan kiinni ja tuomitaan. Ala laputtaa. Terve. €4.90. Mennä. Miksi tämäkin vielä? Tunnet minut. Vien kaiken loogiseen loppuun. Olet jo osallinen myöhäistä katua. Selittämään, pyytämään anteeksi. Vai niin? Et halua kuunnella. En. Sinun täytyy varmasti taas mennä. Hän puhuu. Kertoo minusta. Koistinen ei milloinkaan paljasta sinua. Hän on uskollinen kuin koira. Romanttinen hölmö. Sen ymmärtämisessä piilee minun nerokkuuteni. Mene soittamaan.
Viekää pois. Syytetty Seppo Ilmari Koistinen nouskoon kuulemaan tuomionsa. Käräjäoikeuden tuomio on seuraava. Seppo Ilmari Koistinen tuomitaan kohdassa 1 avun annosta törkeään varkauteen 16.5.2005, tekopaikka Helsinki, 2 vuodeksi ehdottomaan vankeuteen. Ensikertalaisena hänet voidaan päästää ehdonalaiseen aikaisintaan 12 kuukauden kuluttua. Koistinen määrätään pidettäväksi vangittuna ja passitetaan heti Helsingin keskusvankilaan kärsimään rangaistustaan.
позицию девушка провожал бойца. Темной ночи простилась я на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке над девичьем все горел огонек. Парня встретила славная фронтовая семья. Pieni kahvi. Verta marjat kipla jäis, kuin verta niillä ois. Kun jaurat lentäneet jo ylisääni pois. Mukaansa ei mua ottaneet, ne maihin kaukaisin. Asivettömät tyytyä maan kylmä kahleisiin. Jäätiskokseni tuuli yön, se laulaa laulujaan. Ja sade kylmin kyynelein, yö kumman ikkunaan. Nään monta mieren matkajaa. Ohitse rientävän, omakin kerran odotin, ei saavu koskaan hän.
Seuratkaa minua. Ovet suljetaan 12, ei nois vieraita. Hän on toimistossa. Pääsitte tiskiin koeajalle. Tervetuloa taloon. Näytän työnne. Koistinen, olet vapaa. Et vastannut kirjeeseeni. Olisin tullut katsomaan sinua. En halunnut. Missä asut? Asuntolassa. Sain töitä. Täytyy mennä. Huone 5. Mennään tupakalle. Millaista se oli? Siltä ei päässyt ulos. Kaikki ovet oli lukossa. Entä nyt? Mitä aiot? En mitään. Kaikki on ohi. Laskin leikkiä. Kun pääsin jaloilleni, niin perustan autokorjaamon. Naapuripunkan kaverilla on ideoita. Hyvä, että et ole menettänyt toivoosi. En minä. Sinun täytyy mennä. Täällä ei saa pitää yövieraita.
Tuletko käymään, jos ehdit? Voitko pyytää hovimestaria käymään täällä? Olen pahoillani, mutta et kertonut istumisi varkaudesta. Ota nämä. Vie sen pois ja hakatkaa kunnolla. Se voisi kadota kokonaankin, jos haluat. Mutta se maksaa. Olen liikemies. En murhaaja. Ei sille paljon paremmin käynyt näinkään.
Sähän oot sen vartijan kaveri. Olen kai. Se on aika heikossa kunnossa. Missä? Mä voin näyttää. Menen soittamaan apua. Jää tänne. Älä kuole. En minä tähän kuole. La brisa, rumor de melodía, y nos darán las fuentes su canto de cristal. El día que me quieras, endulzará sus cuerdas el pájaro cantor, florecerá la vida, no existirá el dolor. La noche que me quieras, desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar y un rayo misterioso hará nido en tu pelo, luciérnaga curiosa, que verán, que eres mi corazón.